Moi vaan kaikille! Tänään tehdään tämmöinen hempeän vaaleanpunainen juustokakku, joka on koristeltu aidoilla syötävillä ruusun lehdillä. Ja mulla on täällä 24 senttiä halkaiseltaan oleva irtopohjavuoka. Mä vuoraan sen pohjan leivinpaperin palasella ja käärin reunoille reunakalvoa, jota voi ostaa vaikka Ullan unelmaleivontatarvikeliikkeestä. Sitten mä oon murskannut 200 grammaa Oreo-keksiä, voi käyttää mitä tahansa keksiä. Sitten mä oon lisännyt sinne joukkoon 50 grammaa sulaa voita ja painellaan tämä seos tänne vuon pohjalle. Täyte on sitten tämmöinen puolukkainen sitruunainen juustokakkutäyte. Tähän voi käyttää aitoja puolukoita tai sitten tämmöistä puolukkajauhetta. Tämä ohje löytyy kokonaisuudessaan vielä tuosta alta ja sitten myöskin blogin puolelta. Ensimmäisenä vaahdotetaan meidän kerma. Sitten lisätään joukkoon 400 grammaa sitruunatuorejuustoa. Voi käyttää jotain muutakin tuorejuustoa. Sitten lisätään joukkoon 2 ruokalusikallista puolukkajauhetta. Tätä löytää ihan tavallisista ruokakaupoista, jostain ekohyllystä. Sitten mä lisään joukkoon vielä desin tomusokeria. Voi käyttää mitä tahansa tomusokeria, mutta mä käytin tämmöistä sitruunanmakuista tomusokeria, jota mä löysin Sokoukselta. Mutta voi käyttää myös ihan tavallista sokeria, ei välttämättä tarvitse tomusokeria. Sitten sekoitetaan tämä massa tasaiseksi ja tsekataan maku. Yes. Voi lisätä sokeria, jos haluaa. Sitten mulla on täällä 6 liivatelehteä, joita mä oon liottanut kylmässä vedessä 5 minuuttia, että ne vähän pehmenee. Puristetaan ylimääräinen neste pois ja sulatetaan ne kiehuvaan nestetilkkaan. Mulla on täällä sitruunamehua. Sekoitetaan tämä tasaiseksi ja jäähdytellään ihan minuutti tässä pöydällä. Sitten lisätään tänne täytteen joukkoon ja sekoitetaan tasaiseksi. Nämä liivatteet jähmettää tämän meidän täytteen, jotta se kakku pysyy koossa eikä leviä pitkin pöytiä. Sitten kaadetaan täyte vuokaan ja nostetaan jääkaappiin 2 tunniksi tai pakkasen tunniksi. Jos ei halua tehdä kiilettä tähän päälle, niin sitten tämä täyte kannattaa jähmettää jääkaapissa 6 tunnin ajan. Sitten otetaan ruusu. Tämän lehdet on tosiaan syötäviä ja mä nypin ne nyt yksitellen sitten irti tästä. Kannattaa varoa, tuossa ruusussa on piikit. Tuolta saapuu oikeasta alakulmasta pieni käsi. Poikakin pääsi vierailemaan meidän videolle. Mut näin. Yes. Sitten kiilettä varten tarvitaan 3 desiä Spritea, jonka mä oon värjännyt hempeän vaaleanpunaiseksi murusella pinkkiä elintarvikeväriä. Sitten tarvitaan 4 liivatelehteä ja tietenkin ruusunlehtiä tai ihan jotakin muita syötäviä kukkia. Tässä on sitten pieni lista 10 yleisimmästä kukasta, jotka on ihan syötäviä. Tämä löytyy myös mun blogin puolelta tämä kuva. Sitten kaadetaan noin puoli desiä tätä meidän Spritea kuppiin. Ja kiehautetaan mikrossa 30 sekuntia täydellä teholla. Sitten puristetaan taas liivatelehdistä ylimääräinen kylmä vesi pois ja sulatetaan ne tänne kiehuvaan nestetilkkaan. Voi käyttää ihan mitä tahansa limsaa tai mehua. Eikä sitä ole pakko tietenkään värjätä. Sitten kaadetaan tämä kuuma seos tänne viileään joukkoon ja sekoitetaan koko ajan, että nuo liivatteet ei hyydy tässä vaiheessa. Tämä seos vaahtoaa vähän, koska siellä on hiilihappoa, mutta sen vaahdon voi sitten kuoria lusikalla vain pois, jos haluaa. Sitten tämän seoksen voi suoraan kaataa vuokaan. Mä kaadan tästä nyt puolet tämän hyytyneen täytteen päälle. Sitten mä asettelen näitä ruusun lehtiä tähän pinnalle. Ja nyt mä nostan tämän vuon vielä pakkasen vartiksi, jotta nämä ruusun lehdet saa kiinnittyä tähän kiilteeseen. Tuo kiile jähmettyy aika nopeaa pakkasessa. Ja mä kieroin vielä foliota tänne vuon alle, koska tuo vuoka vähän vuoti. Sitä nestettä meinasi valua karkuun. Nyt kun ensimmäinen kerros on hyytynyt, niin lisätään loppukiille. Ja tätä kiilettä voi tehdä lisääkin tietenkin sitten, jos meinaa loppua kesken, niin kuin minulla se luirusi tuon pitkin pakkasta. Huono vuoka. Ja nyt mä nostan tämän kakun vielä jääkaappiin 4 tunniksi, jotta täyte on varmasti hyytynyt ja kiillekin kerkeää hyytyä. Ja sitten kaku voi irrottaa vuosta. Näin. Tuli ihan söpö. Tämä kakku meni mun äidille, hän pyysi semmoisiin pieniin illan istujaisiin tämän ja oli kuulemma tosi tykätty. Mulla tulee äidistä mieleen usein vaaleanpunainen ruusu. Tätä kakkua oli kiva tehdä ja tämä oli kohtalaisen helppo resepti. Mä muuten sain uuden puhelimen jokin aika sitten ja mä huomasin, että kun tällä ottaa kuvia, niin tähän voi laittaa tämmöisen kauneusmoodin. Ja kun tätä kaunetta vie tänne lähemmäs 10, niin tämä muokkaa tästä kuvasta tämmöisen siloposkisemman ja tasoittaa värivirheitä ja varmaan suurentaa silmiäkin tai jotakin muuta kauheaa. Ja sitten kun vie tätä kauneutta tänne lähemmäs 0, niin tulee tämmöinen peruskuva, jossa näkyy kaikki ihon pienet virheet ja kaikki. Ja ilmeisesti minun kameran mielestä tämä kuva on nyt jotenkin ruma. Mutta mun mielestä tämmöinen ihan kauhea ominaisuus vääristää ihmisten käsitystä. Kyllä ihan luonnollinen on kaikesta kaunein, ei mitään kuvanmuokkausohjelmia. Jokainen on kaunein juuri sellaisena kuin on, ei tarvitse yhtään silotella.
Mutta näin. Tässä oli tämänkertainen video. Toivottavasti tykkäsit reseptistä ja videosta. Toivottavasti tulet pian uudestaankin. Nähdään pian taas. Moi moi!